kesän retket retkelty ja kamppeet kuivuu. Teltta tuolla. Makualustasta pari sanaa. Nämä ilmatäytteiset on semmosia, että niitä suositellaan täytettävän tällaiselle täyttöpussilla, koska sinne ei haluta kosteutta sinne makualustan sisälle, jota hengitysilmassa kuitenkin on. Vaikka näitä ei puhaltaiskaan täyteen, niin kylläpä tänne vaan kosteutta sisälle päätyy. Varsinkin tälleen loppukesästä, kun on kosteet ilmat. Eli vaikka sen täyttää tuolla täyttöpussilla, niin kyllä sinne menee kosteutta ja siellä se sitten jopa pisaroi. Katsotaan. No niin, se mitä ei nyt nähdä, kun ei ole aurinkoinen keli eikä päästä valoa vasten katsoa tätä, niin ei nähdä sitä kosteuden määrää, mikä tuolla on. Tämä on siis ilmatäytteinen alusta, ei eristettä, niin tätä kun katsoo valoa vasten, niin näkee. Eilen aamuna varsinkin, kun aamulla pistin tätä pakettiin, niin maastossa niin huomasin, että siellä on vettä sitä sisällä. Ja haittaako se mitään? No ei minun mielestä. Tämän ilmatäytteisen alustan kohdalla. Jotkut on huolissaan siitä, että se ehkä homehtuu. No homehtukoot. Ei se tee mitään. Jos tuolla sisällä hometta, ei sen ainakaan muuta haittaa. Mutta jos siellä olisi untuvaa tai muuta lämpöeristettä, niin sen kykyyn eristää se vaikuttaa, se home ja kosteus. Eli se kosteus pitäisi saada sieltä sitten pois. Minun kikka kuivaamiseen on tässä. Täällähän on nyt semmoinen asetelma, että siellä on kenkäkuivuri, joka puhaltaa ilmaa tuohon makualustan täyttöpussiin, joka oikeasti hyvin sopivan liittymensä ansiosta onnistuu tuollakin paineella puhaltaa sitä ilmaa tuonne makualustaan. Ja se on laitettu tuohon tyhjennysventtiiliin, koska siinä ei ole mitään räppänää välissä, se on vain pelkkä reikä, niin silloin se ilma menee tuonne sisälle. Ja sitten siihen on laitettu paino tuohon väliin, jotta se ilma ei virtaisi suoraan tuosta venttiilistä vaan ja toisesta reiästä ulos, vaan se lähtee kiertämään tuota alustaa tonne noin ja tulee sitten ulos tuosta sisäänmenoreiästä, täyttöventtiilistä, johon on laitettu mustekynä pitää läppää auki, että ilma sieltä virtaa. Ja antaa puhallella niin kauan kuin huvittaa ja kun alusta on kuiva. Silleen se kuivuu.